Joo, mä seurasin myös tuon Helsingin kokouksen järjestelyä, kun olen siitäkin vastuussa ja sielläkin oli aika vaikeaa löytää soittajia tänään, että monet on vielä sukuloimassa ja muuta. Mutta ei se ole määrästä kiinni vaan siitä, että Pyhä Henki on täällä. Ja Pyhä Henki paljastaa meille, mikä on tärkeää. Joo, Herra vaan pyydetään Jeesus, että sä siunaat Herra nämä sanat ja me pyydetään Jeesus, että sä puhut meille Herra. Sun sanas on niin kallisarvoinen Herra. Sun nimesi Jeesus. Amen. Joo. Ollaan varmaan kaikki kuultu monta kertaa se, mitä Jeremia kirjoittaa pakkosiirtolaisille. Ja Jeremia 29.11 hän sanoo, että Jumala antaa meille tulevaisuuden ja toivon. Ja niille ihmisille ja sillä hetkellä se oli äärimmäisen tärkeä sana. He nimittäin eli semmoisen disinformaation keskellä. Siellä oli profeetoiksi itseään kutsuvia miehiä, jotka profetoi, että muutama kuukausi tai muutama vuosi ja sitten päästään takaisin. Ja ihmiset ei oikein tiennyt, mitä heidän olisi pitänyt tehdä ja he eivät osanneet asettua aloilleen. Mutta Jeremia kertoi heille, että tämä on niin kuin Jumalan sana. Tämä kestää 70 vuotta. Että Jumala on se, joka antaa meille se tulevaisuuden ja toivo. Ja sen takia asettukaa aloillenne, rakentakaa talonne, istuttakaa puutarhanne. Ottakaa tyttärillenne miehiä ja pojillenne vaimoja ja rukoilkaa sen kaupungin puolesta, mihin Jumala on heidät asettanut. Ja silloinkin sen nykyään puhuttaisiin jostakin mediavaikuttamisesta ja se oli vähän erilaista siihen aikaan, mutta samanlainen ajatus, että pyrittiin tekemään todennäköisiä, siis todelta näyttäviä asioita ja ilmoituksia. Ja ne ei ollut kuitenkaan totta. Ja ihmiset oli semmoisessa epäselvässä tilanteessa ja ei oikein tiennyt, mihin uskoo ja ketä uskoo. Ja tässä tuli niinku ratkaisuksi se, että uskotaan sitä, mitä Jumala sanoo. Ja Jumala puhuu profeetta Jeremian kautta. Ja olen monta kertaa ajatellut, että tänä päivän puhutaan hybridivaikuttamisesta ja ties mistä disinformaatiosta, eli siis väärennetystä niin mä jotenkin näen, että Jumala on valmistanut meitä tähän. Kun siellä sanottiin, että Jeremia sanoi, että Jumala antaa tulevaisuuden ja toivon, niin millainen on tulevaisuus? Mihin me tarvitaan toivoa?
silloin se kansa, pakkosiirtolaiset Babylonissa odotti sitä hetkeä, jolloin he pääsee pois sieltä. No Jeremia sanoi, että se on 70 vuotta. He sai niinku tiedon. Ja kun me ajatellaan vaikka nyt meitä tänään, niin me jotenkin nyt ihan erityisesti nyt näinä aikoina niin odotetaan, että Herra paluuta. Ja täällä Matteus 24. Jeesus sanoo tuossa 36 jakeesta alkaen, että mutta sitä päivää tai hetkeä ei tiedä kukaan. Eivät taivaan enkelit eikä poika, vaan Isä yksin. Niin kuin oli Nooan päivinä, niin on oleva myös ihmisen pojan tullessa. Ja sitten hypätään sinne 42 jakeeseen, että valvokaa siis, sillä ette tiedä, minä päivänä teidän Herranne tulee. Mutta sen te ymmärrätte, että jos talon isäntä tietäisi, millä yön hetkellä varas tulee, hän valvoisi eikä antaisi murtautua talonsa. Sen tähden olkaa tekin valmiit, sillä ihmisen poika tulee hetkellä, jota ette aavista. Tämä Jumalan koko suunnitelma, siis niin kuin yksityiskohdat, ne on meiltä salassa. Me tiedetään vaan, mitä kirjoitukset sanoo. Sen takia meidän täytyy ymmärtää, mitä Jumala meille sanoo kirjoituksissa. Totta kai meillä on ihan hyvä, että me seurataan ajan merkkejä ja voimakkaat merkit on ilmassa, mutta ei me silti tiedetä, millä hetkellä Herra tulee. Sen takia hän sanoi Jeesus, että olkaa valveilla. Siellä Mooses sanoo siellä 5. Mooses 29, 28 jakeessa, että salatut asiat kuuluvat Herralle, meidän Jumalallemme, mutta ne, jotka on ilmoitettu, kuuluvat ikuisesti meille ja meidän lapsillemme, että toimisimme kaikkien tämän lain sanojen mukaan. Jo Mooses antaa niin kuin neuvon, että älkää turhaa koittako ymmärtää tarkkaa hetkiä tai päivää, vaan meille on kirjoitukset annettu sitä varten, että me voitaisiin ymmärtää kaikki ne asiat, mitkä meidän täytyy ymmärtää. Ja siellä psalmissa 25:14 sanotaan, että Herra paljastaa salaisuutensa niille, jotka häntä pelkäävät. Ja tarkoittaa vaan sitä, että me saadaan niinku ymmärrys sitä mukaan, kun asiat etenee. Ja me ei niinku etukäteen tiedetä, mutta kun asioita tapahtuu, kun me nähdään, mitä Israelissa tapahtuu tai mitä maailmassa tapahtuu, niin me voidaan saada ymmärrystä, että tämä on niinku Jumalan työtä. Tämä ei ole niinku joku saatanan manipuloima häiriö, vaan se on osa Jumalan suunnitelmaa. Ja mitä meille sitten on ilmoitettu? No oikeastaan koko Raamattu on ilmoitusta meille.
Ja, sieltä näkyy ensinnäkin, että Jumalalla on suuri halu pitää meitä lähellä. Hän ei niinku halua, että me juostaan tässä edestakaisin, vaan hän haluaa pitää meitä lähellä. Ja se on jotenkin ilmiselvää koko Raamatun mitalta, että Pietarikin kirjoittaa sitten, 2. Pietari 3. luvun siinä puolivälipaikkeilla hän puhuu siitä, että kaikki tehdyt teot paljastuu, joka hän vaan tarkoittaa sitä, että meidän pitää niinku kulkea hänen kanssaan. Erehdyksiä tapahtuu, mutta meidän pitää palata hänen luokseen. Ja se että kun meille sanotaan, että sanassa, että kasvakaa Herran tuntemisessa ja armossa, niin no tämähän on niinku aika mielenkiintoisesti ilmastu. Tämä on siis 2. Pietari 3, se viimeinen jae. Kasvakaa meidän Herramme ja vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen armossa ja tuntemisessa. Hänelle kunnia nyt ja iankaikkisuuden päivään. Musta on jotenkin mukavaa, kun mä tässä joulusanomia varten tutkiskelin, mitä Jeesuksen syntymästä puhutaan tuolla evankeliumeissa ja tietysti myös Vanhassa testamentissa, mutta tämä Luukas 2.40 sanoo, että lapsi kasvoi, vahvistui ja täyttyi viisaudella ja Jumalan armo oli hänen yllään. Eikö se olisi tosi hienoa, jos meistä kaikista voisi sanoa näin. Että se viisaus, mihin Jeesus kasvoi, niin hän kasvoi niin kuin tavallaan siihen, kuka hän on. Että Jumalan poikana hän tunsi kaikki asiat, mutta hän syntyi ihmiseksi, vauvaksi ja hänen täytyi kasvaa niin kuin siihen, kuka hän on. Ja siellä Luukas 2.52 viimeinen jää sanoo, että Jeesus varttui viisaudessa, iässä ja armossa Jumalan ja ihmisten edessä. Eikö tämä olisi aika hyvä kuva meillekin? Että me kasvettaisiin viisaudessa, joka tarkoittaa sitä, että me ymmärretään, mitä kirjoituksissa sanotaan. Niin kuin ihan oikeasti. Että niin kuin Jeesus sanoi, että hyvä, että ymmärrätte nämä kaikki. Ja Tessalonikalaiskirjeessä Paavali kirjoittaa tessalonikalaisille, että te kyllä tiedätte kaikki nämä asiat. Mutta meidän täytyy odottaa, kunnes Jumala tekee työnsä. Jeesus varttui viisaudessa, iässä ja armossa. Kun Johannes sanoi, että Jeesuksen mukana tuli armo ja totuus. Ja jotenkin sitä voisi vähän niin kuin ihmetellä, että eikö niitä ollut sitä ennen. No ehkä ei ollut siinä mielessä kuin mitä Jeesus opetti. Koska se, mitä Jeesus puhuu
puhuu armosta ja totuudessa, vaikka tuolla Vuorisaarnassa, niin hän puhuu sellaisia asioita, mitä sen ajan opetus ei ymmärtänyt ollenkaan. Siellä pidettiin tärkeänä, että osaa ulkoa Mooseksen lakia ja toimitaan niin tai näin, mutta Jeesus puhuu ihan erilaisista asioista. Siunattuja on niin kuin lapsenmieliset. Siunattuja ovat puhdashenkiset. Siellä on hieno luettelo asioita, joka on täysin sen ajan teologiaa vastaan. Ja siinä tulee näkyviin se armon näkökulma, millä Jeesus katsoi maailmaa. Ja se ei ollut keksittyjen määräysten tai lain toistamista, vaan sen lain ymmärtämistä. Hän tunsi Isän sydämen ja hän tiesi täsmälleen, mitä siellä tarkoitetaan. Ja sen takia se Herran tuntemisessa kasvaminen ja armossa kasvaminen, niin se on meille tosi tärkeä asia. Kun kysymys ei ole niinku ulko-opitusta, vaan Jumalan kanssa kulkemisesta. Ja tuossa oli sananlaskuissa meille sopiva sana tälle päivälle. Se on sananlaskut 24. 13:14, että syö hunajaa poikani, sillä se on hyvää ja mesi on makeaa suussasi. Tiedä, että viisaus on samanlaista sielullesi. Jos sen löydät, sinulla on tulevaisuus, eikä toivosi mene hukkaan. Ja tämä puhuu niinku siitä, että viisaus tulee Jumalan sanan kautta. Ja siellä sananlaskuissa puhutaan heti melkein ensi sanoista alkaen, että Herran pelko on viisautta. Ja mitä on se Herran pelko? No ei se ole niinku semmoista pelkoa, kun sä voit pelätä vaikka liikenteessä, että joku ajaa sun yli tai sodassa, vaan Herran pelko on enemmänkin niinku kunnioitusta, rakastamista ja sen niinku ymmärtämistä, että ainoa todellinen totuus tulee Jumalalta. Ja viisaus on sitä, että me lähdetään kuuntelemaan ja ymmärtämään, mitä Jumala sanoo. Ja kun vertaa siihen valtavaan mediamyllytykseen, mikä tänään tulee, mistä on ripausta vaille 100% ihan roskaa, niin ainoa tapa meidän ymmärtää, mihin tämä maailma on menossa, on, että me tunnetaan, mitä sanassa sanotaan. Siellä on se ainoa oikea totuus. Ja täällä puhutaan niinku valmistautumisesta, niin kuin siellä Matteuksessa Jeesus sanoi, että valmistautukaa, olkaa hereillä.
No miten me niin kuin varustaudutaan? Yksi asia on niin kuin tulevaisuuden suunnittelu. Eikä se nyt tarkoita, että mä suunnittelen, miten mä tienaan paremmin tai miten mä hoidan jotain tällaisia asioita. Mutta me voidaan varustautua tulevaisuutta varten ymmärryksellä. Ja ymmärrys tulee Jumalan sanasta. Toinen asia, että me voidaan investoida tulevaisuuteen. Ja nyt ei puhuta rahasta, vaan me voidaan investoida siihen, että me kuunnellaan oikeita neuvoja. Ja ne neuvot on niin kuin niitä, mitä Jumala antaa meiltä sanansa kautta. Ja Jumalalla on julistajansa, jotka julistaa totuutta. Muista kun toi Pekka Havopalo, tämä helluntaiseurakunnan pastori, hän kirjoitti tässä pari vuotta sitten semmoisen kirjan kuin kun Jumala kutsuu. Ja hän puhuu justiin siitä, miten Jumala kutsuu meitä erilaisiin asioihin meidän elämän mittaan. Ja hän niin kuin pohdiskeli siinä kirjassa sitä, että mitä tapahtuu, jos mä seuraan väärää neuvoa. Ja hän vaan totesi siinä, että ei se ole niin kuin kovin vaarallista, koska me kaikki tehdään sitä. Asia ydin on siinä, että minä palaan siihen Jumalan sanan luokse ja haen ne oikeat neuvot sieltä ja kaiken näköisiä kiertoteitä me kaikki tässä käydään ja olennaista on aina niin kuin palaaminen siihen Jeesuksen ristin juurelle ja viisauden lähteelle, joka on niin kuin täällä. Ja kyllä tähän valmistautumiseen liittyy sitten tämmöinen tulevaisuuteen valmistautuminen myöskin, että Pietari, joka oli tämmöinen hyvin tämmöinen, sanoisiko impulsiivinen mies, jolla oli aina joku mielipide. Ja Jeesus häntä siitä sitten sekä kiitti että ojensi, niin Pietarilla oli oikeastaan sellaista hetkellisistä riehaantumisista riippumatta, niin hänellä oli semmoinen oikeanlainen läheisyys Herran kanssa. Hän kirjoittaa täällä toisen Pietarin kirjeen ihan lopussa, että 13-14 jakeessa, että mutta hänen lupauksensa mukaan me odotamme uusia taivaita ja uutta maata, jossa vanhurskaus asuu. Siksi rakkaani, kun tätä odotatte, pyrkikää siihen, että teidät havaittaisiin tahrattomiksi ja nuhteettomiksi hänen edessään ja teillä olisi rauha.
lukekaamme Herran pitkämielisyys pelastukseksi, niin kuin myös rakas velimme Paavali on hänelle annetun viisauden mukaan teille kirjoittanut. Ja että tulevaisuuteen valmistautuminen ei ole niin kuin bunkkerin rakentamista, vaan se on Jumalan sanan ja mielen ymmärtämistä. Ja tietysti en mä mitään sitä vastaan ole, jos joku haluaa bunkkerin rakentaa, niin ihan okei. Mut kyllä meidän pelastus on niinku Herran kädessä. Ja niinhän se Paavali kirjoitti sitten sillä viisaudella, mikä hänelle oli annettu, niin tämä Roomalais 8, 38-39, että olen näet varma siitä, ettei kuolema eikä elämä, eivät enkelit, eivätkä henkivallat, ei mikään nykyinen eikä mikään tuleva, ei voimat, ei korkeus, ei syvyys, eikä mikään luotu voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa meidän Herrassamme. Ja Paavalilla oli kyllä tämmöinen erityinen lahja pistää suuria asioita pieniin teksteihin ja otetaan tuolta Joelista vielä yksi pätkä. No. Joel karata. Täällä Joel kirjoittaa 2. luvun lopussa, että 25 jakeesta, että minä korvaan teille ne vuoden tulot, jotka söi heinäsirkka ja sirkantoukka, tuhosirkka ja kalvajasirkka, minun suuri sotajoukkoni, jonka lähetin teitä vastaan. Te saatte syödä aivan kylliksenne ja kiitätte Herran teidän Jumalanne nimeä, hänen joka on tehnyt ihmeitä teitä kohtaan. Minun kansani ei joudu häpeään enää milloinkaan. Ja te tulette tietämään, että minä olen Israelin keskellä. Minä olen Herra, teidän Jumalanne, eikä toista ole. Eikä minun kansani joudu häpeään milloinkaan. Meillä on ollut niin kuin Israelillakin karvalta tuntuvia tappioita ja menetyksiä. Mutta Joel sanoi, että Jumala korvaa ne kaikki. Vaikka mun epäonnistuminen on kuin tuhosirkka ja kalvajasirkka, niin ne on Jumalan sotajoukkoja. Niillä on niinku tarkoitus meidän elämään. Ja ne kasvattaa minut siihen mitä Pietari kirjoitti siellä toisen Pietari-kirjeen ihan lopussa, että kasvakaa meidän Herramme ja vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen armossa ja tuntemisessa. Ja väärät päätökset ei ole vienyt mun tulevaisuuttani. Jumala kutsuu meitä hänen luokseen. Ja siellä ihan ilmestyskirja lopussa, 22 luvussa, niin siellä sanotaan muun muassa, että jakeessa 14, autuaita ne,
jotka pesevät vaatteensa, että heillä olisi oikeus elämänpuuhun ja että he pääsevät porteista sisälle kaupunkiin. Niin kuin Jeesuksen verellä pestyt vaatteet. Ne on se todellinen avain siihen. Ja Johannes päättää tämä ilmestyskirja ja koko Raamattu päättyy tähän jakeeseen, että Herran Jeesuksen armo olkoon kaikkien kanssa. Ja tämä on niinku sitä Jumalan puheen ydinsanomaa. Niinku se, missä Paavali kirjoitti, että armosta te olette pelastetut. Ei lähtenyt siihen, että koska olette tehneet väärin. Ei mitään sen suuntaistakaan. Jumala tuntee meidät täysin. Ja sanalaskuissa sanotaan, että hän tuntee meidät tomuksi. Hän tietää hyvin, mistä meidät on tehty. Hän tietää, miten se Jumalan kuva meissä, jonka hän on asettanut Aadamissa meihin, miten se on syntiluonnon takia vääristynyt. Mut sillä kohtaa, kun me astutaan armon kautta Jumalan valtaistuimen eteen, niin se vääristävä taakka on otettu pois. Ja Jumalan kuva meistä tulee täydelliseksi. Väliin mä ajattelen, en tiedä mikä ohjelma se oli, mutta sitten oli joku traileri telkkarissa, missä oli semmoinen kaveri, joka oli ihan hirveästi tatuoitu, niin kuin kasvot ja kaikki. Ja mä ajattelin häntä katsoessa, että missä on Jumalan kuva. Ja ihmiset monesti koittaa niin kuin piilottaa se Jumalan kuvan, koittaa tärvellä sen. Mut se ei ole niin kuin meidän nahassa, vaan se on meidän sydämessä. Ja sekin kaveri sillä hetkellä, kun hän ottaa Jeesuksen vastaan, mä en tunne yhtään kuka se on, niin ei ole niin kuin tarpeellistakaan tietää. Mutta sillä hetkellä, kun me otetaan Jeesus vastaan ja hän asettuu meihin asumaan ja sitten kun me aikanaan mennään sen Karitsan valtaistuimen eteen, niin se Jumalan kuva meissä on kirkas. Täysin kirkas. Ja sen takia tämän maailman levottomuuksiin me voidaan valmistautua kaikkein parhaiten sille, että me tunnetaan, mitä Jumala meistä ajattelee. Joo, Herra vaan, ylistetään sinua ja kiitetään Jeesus. Herra, me tullaan sun eteesi, Jeesus. Luonnollisesti me voitaisiin olla epävarmoja, mutta Herra, sä oot sanonut meille, että me voidaan rohkeasti astua esiin. Astua armoistuimen eteen. Herra vaan, kiitetään Jeesus, että sä meitä johdatat. Ja Herra, me halutaan tänään ihan erityisesti rukoilla Israelin kansan puolesta, Herra. Kaikki ne tuho- ja sirkka-armeijat. Rakentaa heitä kohti rakkautta, Herra. Sinun rakkautta. Ja sinussa tuli armo ja totuus tähän maailmaan, Herra.
Kiitos Herra, että me saadaan sinua ylistää ja Herra, me saadaan sanoa, että Jeesus, me rakastetaan sinua. Herra vaan, siunaa tämä päivä ja johdata meidän askelia, Jeesus. Sun nimesi ja vereesi, Herra.